No niin, kaikkien aikojen salasimmasta paikasta Erkillä hauki. Aivan uskomaton Suvannon valtias. Se meni sinne. No niin, tässä on tämmönen pieni potero, missä on pieniä haukia. Yksi tuli. Äsken 2 haukea seurasi samalla heitolla. Ja äsken kävi joku reilu kilonen tossa leipasemassa, mutta kovin on pieniä kaloja tässä. Täytyy laittaa pienempi erkki päähän. Ei tarvis kyllä sataa vettä, ei niinku yhtään kyllä. Ei haittaisi, jos ei sataisi. Nyt, ei! Kosahti, varmaan koukkusotkussa. No niin, pienempi versio päähän. Katsotaan, kelpaako tämä ronkelille, pikkukalalle. Sieltä täky veteen ja ei muuta kuin hoppas on poppas kiinni. Ei kiinnostas vesisateessa kyllä seisoskella pätkän vertaa. Sitä on ollut ihan tarpeeksi. Noniin, siitä. Come on baby, light my fire. Ei. Inte nabbas. Kanske där. Oikein kunnon bullseye. Heitto sieltä leipas kiinni ja pysyykö? Bad place. Älä mene sinne ruohoihin. Pörheä jokihauki on siinä justiinsa tuloillaan. Ei, kosh! Sinne meni. Mutta nää pistää kyllä hyvin handeriin täällä jokitaskuissa. Onko toinen samassa kohtaa? Tuo on tommonen whirlpooli oikein. Siellä heti irtos. Tonne kun heittäis pikkusen jikin, niin voi olla, että ei tulis kotiin. No niin, monta haukea kävi Erkkiä katsomassa. Ei enää ottanut kiinni ja ensimmäinen heitto jikillä. Ja se oli siinä, saman tien. Liian pieniä kaloja Erkki touhuu. Melkein väitän, että seuraavallakin heitolla tulee. Sen verran paljon siinä on niitä haukia. Jos 2 seuraa samaan aikaan, niin kyllähän siinä niitä sitten pitää olla. Pilkkimällä tosta ihan läheltä on meinaan pikkasen pörheitä kavereita. Aivan onneton, mutta on hyppyhalujakin. Sitten oho! Sehän vetää oikein niinku huolella jarrua. Ja kohtuullisen pilkkimällä leipas taas. Siinä on joku pieni monttu, missä ne näköjään luuraa tuolla pohjassa. Nyt on sen näköistä meininkiä, että jiki lähtee ihan kohta. Ei oo tuliko se jo nokasta pihalle? Jaha! Vielä ei tullut ratkaisevaa damagea. Ja sitten tuli reissun kohdekala.
pieni ahven. Tässä piti isoja ahvenia olla, mutta eipä on näkynyt haukia toistaiseksi. Tai onhan se toikin joku iso, jollekin iso ahven toki. Tuolla hyppäsi joku pikkukala. Ehkä ne on siellä. Välillä pintoo isompia möyräyksiä tossa. En tiedä mitä siinä on parkissa. Siinähän voi olla periaatteessa vaikka minkä näköinen kiloborro jemmassa, kun vaan löytyy oikeat himmelit. Näin. No niin, nyt on ehkä yksi hienoimmista paikoista, missä on ikinä heittänyt. Tämmönen potero täällä joen kyljessä. Ja ihan pilkkimällä tosta vierestä tulee ahvenia. Ja sitten tuli säynävä. Säynävä löytyi. 2 kävi eka leipasee. Karkas kauhealla mösäyksellä tuossa pinnassa ja sitten tuli ylös asti. Sinne se jiki vaan häviää. Joo, ei ota heittämällä enää. Pilkiksi meni. Pilkkihommia. 90 euron pilkkilupia. Myydään 90 euron pilkkilupia. Mikä laji? Keskeltä virtaa otti kiinni tuolta akanvirrasta. Täysin mysteeri. Juman kautta vetää siimoa. Mikähän se on? Vähän pitkänaamalta haiskahtaa. Aivan käsittämätön ahven. Järkyttävä ahven. Jumalauta mikä sika. Voi vitjat mikä ahve. Se on muuten iso ahve. Eikä oo vaakaa mukana. Ei saakeli. Ei oo todellista. Kyllähän tää täytyy viedä jätkille paistikalaksi. Nyt on semmonen ahven, että en päästä kyllä nyt takaisin. Nyt on meinaa. Se on meikäläisen isoin moneen vuoteen. Aivan hirveä ahve. Aivan. Sori. Pahoittelen ahven. Nyt sä lähdet savustus hommiin tonne meikämandoliinien mökille. On komea. Ikävää, ettei nyt ei pysty päästään takaisin. Tässä menee niinku meikäläisen henkilökohtainen raja. Se voi olla vaikka 1,5 kiloa. Jaha. Ja mikä paikka? Uskomaton. Kivilouhikko. Keskellä ei mitään. No nyt. Siinä on meikäläisen pokerin mitta on tässä. Ei voi mitään. No niin. Vaakaa ei tosiaan nyt ollut mukana. Niin ei auttanut muu kuin ottaa tää
kala kyytiin. Kyllä tästä vielä jotain keksitään ruokailun puolelle. Mutta nyt ollaan hyvin lähellä meikäläisen ennätysahventa. Saattaa hyvinkin olla 1,5 kiloa. Mutta se, että onko kilo 600 grammaa, mikä on se vanha rekordi, niin sitähän nyt sitten ei vielä tiedä. Mutta täytyy lähteä kohta hipsiin tonne mökille päin ja siellä sitten tarkistellaan, että paljonko se painaa. Mutta oli kyllä niinku täysin yllätysahve. Mä olin aivan maani myynyt tossa jo, että säynäviä rupes tulee ja ahvenet oli sormen mittaisia. Sitten heitin vaan keskelle virtausta, siinä oli peili. Annoin tulla pohjaa pitkin. Ja edellisellä heitolla siinä oli semmonen epävarma, että oliko pohjatärppi vai kala. Ja sitten tää nappasi heti perään. Ei voisi olla hienompaa päivää Tornionjoella kyllä, että oksa pois. Jees. Ei ollut turha juhannusreissu täällä yksin kökkiä kivien keskellä ja hyttysten syöttiä. Thank you very many, kalojen jumalat. Voi olla muuten aika pitkäkin tää kaveri. Näyttää semmoiselta solakkapoikalta. Tai mammalta, ihan sama mikä. Joku kumminkin. No niin, se on totuuden hetket käsillä. Paljonko ahve painaa? Vaakaa tulille ja katsotaan mitä se näyttää. Pikkasen on autossa tavaraa, kun tintasin tonne kumiveneen sisälle. Ja siinähän sitä onkin sitten härpäkettä. Mutta mitä sanoo? Mitä sanoo ahven? Se sanoo muovikassin kanssa 1,4, 1,45. 1,45. Elikkä se on joku kilo 400. Ei ollut rekordtiahven. Ui! Jaha. Sehän hajosi vielä vaakakin. Legendaarista. Tämmönenkin on mahdollista. Aina kaikki kosahtaa. Mutta ei se mitään. Näihin tunnelmiin ja jatketaanpa sitten vaan korjauksella. Se on moro zonkkerit. Tornionjoelta. Tornionjoki sinne joka kesä suuntaan. Tornionjoki. Jaha. Ja nollat tauluun juhannuksen kunniaksi. Bye bye.